Mutta aloitellaan. Tämä on... No, ensimmäisenä meillä puhuu Lassi Kivinen, liberaalipuolueen puheenjohtaja. Sakset mukaan. Sakset mukaan. Joo. Jaha. Täällä tulee... ärsyttävästi. No, ei voi mitään. No niin, hyvä. Eli tosiaan niin päivää kaikille ja tervetuloa munkin puolestani. Mun nimi on tosiaan Lassi Kivinen, mä olen liberaalipuolueen puheenjohtaja. Tänään mulla on ilo ja kunnia pitää tämän tilaisuuden ensimmäinen puheenvuoro. Tervetuloa tosiaan kaikille kuulijoille ja arvoisille mediaedustajille tänne meidän julkistustilaisuuteen. Ja mun funktiona tässä nyt on lähinnä vähän taustottaa tätä meidän työtä, kertoa mitä tässä on kysymys ja mihin tätä meidän vaihtoehtobudjettia nyt sitten lopulta tarvitaan. Ja aloitetaan tästä tilannekuvasta. Eli Suomen julkinen talous on ollut oikeastaan eurokriisistä lähtien kroonisesti alijäämäinen. 2008 tuli kansainvälinen finanssikriisi, 2009 eurokriisi ja sen jälkeen on jatkuvasti valtion menot ylittäneet tulot. Ja ihan yhtä jatkuvasti niin nämä meidän olemassa olevat eduskuntapuolueet, niin ne on koko ajan odottaneet kaiken parantavaa kasvua korjaamaan tilannetta, vaikka siitä nyt toistaiseksi ei ole vielä semmoista apua ollut. Edelleen nämä samat puolueet tässä, kun ne pohtii tulevaisuuden visioitaan, niin edelleen ne vetoavat tulevaan kasvuun asioiden korjaavana. Mutta kestävää julkistaloutta ei voi rakentaa tällaisten pilvilinnojen varaan. Politiikan kovaa ydintä on valintojen tekeminen niukkojen resurssien vallitessa. Ja nyt kun finanssikriisistä lähtien niin korot on ollut nollassa tai sen alla, niin tätä priorisointia ja valintojen tekemistä on vältelty viimeiseen asti. Että hallitus toisensa jälkeen on tilkinnyt budjettejaan velalla ja valtio on velkaantunut merkittävällä tavalla tässä viimeisen 15 vuoden aikana. Tämä todellisuuspakoinen talouspolitiikka, jossa velalla ei ole hintaa, jolla sillä ei ole mitään merkitystä, niin on oikeastaan kulminoitunut pahasti tällä hallituskaudella, kun sitä uutta velkaa on otettu noin 40 miljardin euron arvosta. No, tulevaisuus on kuitenkin täällä ja pitkä aikaväli kolkottelee ovella. Velka ei ole ilmasta, niin kuin nyt ollaan nähty, kun kuolleeksi julistettu inflaatio on tehty oikein ryminällä paluun. Ja se on näkynyt korkojen nousuna, joka tuntuu paitsi kaikkien asuntovelallisten kukkarossa, niin näkyy myös valtion talousarviossa nousevina korkomenoina. Semmoinen talouden liikkumavara, mikä me tarvittaisiin tulevien kriisien aikaan, kun ne aikanaan meitä kohtaavat, niin me käytetään se liikkumavara nyt juokseviin menoihin. Tulevaisuuden evät syödään nyt. Ja tämä on semmoinen asia, että nämä tulevat sukupolvet joutuu maksamaan, joutuu kustantamaan tämän leikin. Heillä olisi vähän muitakin huolia, niin kuin esimerkiksi tästä väestöennusteesta näkee. Väestö vanhenee ja huoltosuhde heikkenee. En usko, että meitä kauheasti kiitetään siinä vaiheessa, jos me jätetään päälle vielä kriisiytyvä julkistalous lisähuoleksi. Ollaan tultu valintojen aikaan. Valtiovarainministeriön taannoinen virkamiespuheenvuoro paalutti aika selväsanaisesti, että julkistaloutta täytyy tulevilla hallituskausilla tasapainottaa miljardikaupalla. Ja liberaalipuolue omalta osaltaan haluaa vastata tähän huutoon tällä meidän tuoreella vaihtoehtobudjetilla, joka on ennen näkemättömän perusteellinen ja tarkka. Me ollaan käyty joka ikinen valtion yli 500 budjettimomentista läpi ja katsottu, mitä ne sisältävät ja haettu sieltä sitten säästöjä. Paitsi tämmöinen tekninen esitys, niin meidän vaihtoehtobudjetti on luonnollisesti myös hyvin aatteellinen dokumentti. Me halutaan paitsi osoittaa tie tämmöiseen tasapainoisempaan kestävään valtiontalouteen, myös ottaa osaltamme kantaa siihen, että mitä valtion tehtäviin kuuluu ja mitä taas on jätettävä kansalaisyhteiskunnan hoidettavaksi. Liberaalipuolue korostaa yksilön vapautta ja vastuuta. Meidän mielestämme valtio on laajentunut jo sellaisille elämänalueille, missä sen ei todellakaan pitäisi toimia. Meillä on erittäin positiivinen ihmiskuva
ja me uskomme, että suomalaiset ovat aivan kykeneviä huolehtimaan monista niistä asioista itse, omaehtoisesti kuin mitä valtio tällä hetkellä hoitaa. Jokainen on oman elämänsä paras asiantuntija. Tätä meidän näkemystä kuvastaa tämä meidän leikattavaa löytyy vaihtoehtobudjetin tapa hakea näitä leikkauksia. Me haemme kokonaisia toimintoja, kokonaisia menokohteita kokonaan lopetettavaksi sen sijaan, että me juustohöyläisimme. Olemme sitä mieltä, että perustehtävät on rahoitettava hyvin, mutta kaikki ylimääräinen on karsittava pois. Me toivomme nyt vaalien lähestyessä muille puolueille rohkeutta löytää omiin puheisiinsa vastaavanlaista konkretiaa ja näkemystä siitä, minkälainen huomisen Suomi on ja miten tämä taloudellinen ongelma, mikä meillä nyt on käsissä, niin ratkaistaan. Silloin ja vaan silloin me pystytään käymään tämä tarpeellinen keskustelu julkisten palveluiden mitoituksesta ja ylipäätään valtion roolista yhteiskunnassa sillä tavalla, kun se avoimessa demokratiassa kuuluu, äänestäjää kunnioittaen demokratian parhaiden periaatteiden mukaisesti. Kiitos. Tässä vaiheessa mä luovutan puheenvuoron eteenpäin meidän puoluesihteeri Aarne Leinoselle, joka on vastannut tästä meidän vaihtoehtobudjettityöstä. Kiitoksia. Tervehdys. Leikattavaa löytyy. Olen toiminut liberaalipuolueen vaihtoehtobudjettityöryhmän vetäjänä nytten. Kerron esityksessä vaihtoehtobudjetin yleisestä sisällöstä. Budjettia voi tarkastella lukumäärinä momenttitasolla. Hallituksen esityksessä 3. tason budjettimomentteja on 552 kappaletta. Liberaalipuolueen vaihtoehtobudjetissa niistä on leikattu 186 kappaletta kokonaan pois. Vaihtoehtobudjetti tehtiin sellaisella tarkkuudella, että budjetin parissa työskentelevä virkakunta voi ottaa sen suoraan käyttöön. Jokainen budjetin 500 momentista on arvioitu kriittisesti. Olemme toisin sanoen toteuttaneet sen tehtävän, joka on edessä jokaisella tulevalla kansanedustajalla ja erityisesti seuraavalla valtionvarainministerillä. Liberaalipuolue on tehnyt pohjatyönsä eduskuntaan. Me olemme valmiina käyttämään valtaa, jos kansalaiset sitä meille vaaleissa suovat. Budjettiin jäi 378 kappaletta 3. tason momentteja, jossa on määrärahoja. Esityksen sisältö. Kokonaissumma ensimmäisenä. Sen jälkeen kerron, mistä ei leikata, tärkeimpiä tehtäviä, joihin ei kosketa. Sen jälkeen kerron, että mistä leikataan, ja viimeisenä tulopuolen muutoksia. Vaihtoehtobudjetin kokonaissumma liberaalipuolella on 71,4 miljardia. Liberaalipuolen vaihtoehtobudjetti osoittaa konkreettisesti ja yksiselitteisesti vääräksi se vallalla olevan ajatusmallin, jonka mukaan leikkaukset kohdistuvat aina ja väistämättä yhteiskunnan heikoimmassa asemassa oleviin. Meillä on tässä kirjoissa ja kansissa 9,1 miljardia vastaväitteitä koottuna. Velkaa ei siis tarvitse ottaa. Selvä. Twitch-striimistä kuuluu äänet sitten paremmin. Valtion tärkeimpiä tehtäviä, joihin ei kosketa, ja näkyy tässä. Liberaalipuolue lähti siis valtion tehtävien priorisoinnista liikkeelle. Tärkeimpiä näistä on puolustus, sisäinen turvallisuus, oikeuslaitos, terveydenhoito, eläkkeet, joihin ei tässä vaihtoehdossa kosketa, ja lisäksi myöskään sosiaaliturvaan heikko-osaisimmille ei ole koskettu. Näistä ei ole leikattu. Leikkaukset aihepiireittäin. Sen sijaan leikkaisimme yritystuista, aluetuista, ihmisten itsensä kustannettaviksi kuuluvista harrastustoiminnasta sekä markkinahäiriköinnistä sekä muista kohteista. Markkinaliberaali valtio asettaa yrityksille tasaisen pelikentän.
eikä valitse voittajia kuluttajien puolesta, kuten nykyään tapahtuu. Yritystukia leikkaisimme 3,4 miljardia euroa. Kaikki, jotka budjetista löysimme toisin sanoen. Suomen aluepolitiikka on taas liian pitkään hallinnut maalaisromantiikka ja eturyhmille kumartelu. Huoltovarmuus voidaan taata paljon nykyistä tehokkaammin. Ehdotamme siirtymistä huoltovarmuuden tuotantofutuurimalliin, joka on tehokkaampi, markkinaehtoinen tapa varmistaa riittävä kotimainen tuotanto. Maataloustukien lisäksi aluetuista löytyy liikenne- ja viestintäministeriön ja valtiovarainministeriön jakamia tukia. Yhteensä aluetukia liberaalipuolue leikkasi 2,7 miljardia. Järjestöt ja suojatyöpaikat koostuvat Veikkauskratian järjestörälssistä. Lisäksi liikunta ja kulttuuria järjestetään valtiokeskeisesti Suomessa. Kansalaisopistot, kyykkäliitot, elävä kulttuuri kuuluu kansalaisyhteiskunnan omaehtoiseksi toiminnaksi irti valtiosta. Kulttuuri ei voi olla vapaata, jos se on taloudellisesti alistettu valtiosta riippuvaiseksi. Näitä löytyy budjetista 1,4 miljardia. Markkinahäiriköintiä edustaa valtion toiminta, joka syrjäyttää yksityistä markkinaehtoista tuotantoa. Muu kategoria sisältää virastojen tehostamista. Lisäksi liberaalipuolueen mielestä parasta kehitysapua on vapaakauppa. Kehitysapuun ehdotetaan leikkausta. Maatalousprotektionismista ja yritysten kilpailukentän avautuessa elintaso paranee tehokkaammin myös kehittyvissä maissa. Lainamuotoiseen kehitysapuun on varattu hieman enemmän määrärahoja Ukrainan jälleenrakentamiseksi. Tässä on samat numerot jaoteltuna ministeriöittäin. Nähdään, että työ- ja elinkeinoministeriö on kovin yritystukien jakaja. Opetus- ja kulttuuriministeriö on erikoistunut järjestökentän avulla markkinaehtoisen kulttuurituotannon kuoleman suudelmaan. Valtioneuvoston kanslian alta vähennetään muun muassa tukea poliittisille puolueille. Esimerkkeinä leikkauskohteista haluan antaa näitä. Yritystuissa elinkeinokalatalouden 22 miljoonaa euroa vuodessa, joka sisältää muun muassa perämoottoreiden hankintaa, katkaraputankkeja ja jäähilekoneita. Yritystoiminnan ei pidä olla tukiriippuvaista, vaan markkinaehtoista. Markkinahäiriköintiä on muun muassa mediatilan vienti kaupallisilta toimijoilta. Ylen ydintoiminnot voidaan hoitaa noin 120 miljoonalla euroa vuotuista budjettia. NHL-lähetykset eivät kuulu verovaroin kustannettavaksi. Aluetuista esimerkkinä yhteysalusliikenne Suomenlinnaan Helsingin kauppatorilta. Suomen pääkaupungin ei ole tarvitse saada tätäkään alueellista tukea, vaan mikäli paikallisliikennettä halutaan subventoida, se voidaan verottaa paikallisesti. Järjestökenttään on pesiytynyt suomalainen Hyvä-veli-verkosto. Sieltä puolueisiin sidonnaiset ajatuspajat ja nuorisojärjestöt hyötyvät Veikkauskratiasta. Aikuiset ihmiset harrastavat omilla rahoillaan. Tarkastelussamme oli muutakin kuin menopuoli. Kävimme lisäksi valtion tulopuolen läpi. Liberaalipuolella on halu uudistaa Suomen verotusta työntekoon kannattavaksi. Liberalismin kantavana ajatuksena on, että ihmisillä on enemmän vapauksia käyttää omaa rahansa niihin kohteisiin, joihin he haluavat. Verotuksen painopistettä siirretään haittojen ja kulutuksen verotukseen. Yrittämisen puolella tärkeää on, että oikeudenmukainen ja tasainen markkinaympäristö yrittäjyydelle syntyy. Verotusta yksinkertaistetaan, verokantojen poikkeuksia poistetaan. Jos käymme tätä kuvaajaa läpi vasemmalta alkaen, niin ansiotuloveroon liberaalipuolueen vaihtoehdossa on 16,2 miljardia euroa vuodessa. Sitä on kevennetty siis toisin sanoen 4,3 miljardia euroa vuodessa. Se tarkoittaa 21% laskua työhön kohdistuvaan verotukseen. Pääomatuloverotuksessa asunnon myyntivoitto asetetaan verolle, mikä tuo lisätuloja 1,5 miljardia euroa. Veropohjan tilkitseminen poikkeuksia vähentämällä on yksinkertaisen verojärjestelmän lähtöpiste. Perintövero ja varainsiirtovero poistetaan. Sen jälkeen suurimpana palkkina tulopuolella näkyy arvonlisävero ja muut vastaavat verokannat. Alvin kannat yhtenäistetään, mikä tuo 3,9 miljardia euroa
lisätuloja, mutta ALV-prosentti ei nouse. Lisäksi tuolla oli näemmäkseen yhteisövero. Yhteisövero kantakaan ei nouse, mutta apteekkimonopolin murtamisen jälkeen niin myös yhteisöverokertymä nousee hieman. Haittaverot. Mukana on laitettu päästökaupan tulot sekalaisista tuloista eriteltynä. Kannabisvero, jota liberaalipuolue ehdottaa laillistettavaksi ja verolle, tuo arviolta 0,3 miljardia tuloja. Sekä nuuskan verotus tupakkaverotuksessa tulee nostamaan haittaverojen kertymää. Suurimpana ajoneuvoverotuksen korvaaminen polttoaineverotuksen korotuksella, mikä on noin 2 miljardia euroa. Eli muista veroista siirtyy haittaveroihin sen verran. Sekalaisissa tuloissa on piiloverotusta, joka siirretään läpinäkyvälle puolelle verojärjestelmää. Esimerkiksi Veikkauksen tuloutukset poistuvat ja arpajaisverotus nousee. Valtion lainanottoehdotuksessamme on 0 euroa. Siitä on leikattu 8,1 miljardia. 0,1 miljardia, joka on vielä liberaalipuolueen vaihtoehdossa, koostuu muista lainatuloista, joita valtiolla on valtion antamilla lainoilla. Meidän vaihtoehtomme on näillä tuloilla siis ylijäämäinen. Kiitos. Tässä oli yleiskuvaus liberaalipuolueen vaihtoehtobudjetista. Momenttitarkkuudella tehty vaihtoehtobudjetti ja jokaisen leikkauksen perustelut löytyvät verkkosivuiltamme liberaalipuolue.fi kautta leikattavaa löytyy ÖO:na. Eli leikattavaa löytyy. Yes. Kiitoksia Arne. Ja seuraavaksi puheenvuoro annetaan Sanna Kurroselle ekonomistista. Kiitos. Ja kiitos liberaalipuolueelle erittäin mielenkiintoisesta vaihtoehtobudjetista. Mä olen siis Sanna Kurronen ja ekonomisti. En edusta täällä työnantajaani, vaan kommentoin moniäänisen demokratian vahvana kannattaja ja kansalaisena ja ekonomistina. Mä ensin pohdin vähän tätä nykytilaa ja meidän suhdetta siihen ja sitten miten siitä voitaisiin suunnata pois ja kolmantena sitten miten tämä liberaalipuolue ja tämä ehdotus siihen solahtaa. Eli me helposti ajattelemme, että nykytila on jotenkin neutraali. Että nykytila ei tarvitse perustella millään, että kaikki muutokset vaatii niitä vaikutusarvioita ja laajaa analyysiä ja kansalaiskeskustelua. Mutta entä jos se nykytila onkin vain jäänne jostain vuosikymmenten takaa? Se saattoi palvella ehkä suomalaisia silloin, tai sitten ehkä ei silloinkaan. Mä aloin seurata tätä Leikattava löytyy -kampanjaa jo viime keväänä Twitterissä ja olin, kuten varmaan aika moni muukin, niin yllättynyt, minkälaisia menoja valtiolla on. Onko ehdottoman tarpeellista laittaa valtion rahaa kotitalousneuvontaan ja ystävyysseuroille? Onko tosissaan aiheellinen huoli, että ilman yritystukia moni yritys kaatuisi ja ihmiset jäisi työttömiksi? Ja kun oppositiopuolueen puheenjohtaja ei osannut A-studiossa nimetä relevantteja leikkauskohteita tämän vuoden budjetista, pääministeri löylytti häntä näyttävästi. Kun joku jossain joskus uskaltautuu arvelemaan, että maataloustukia voisi hitusen miettiä uudestaan, hänet vaiennetaan koodisanalla huoltovarmuus. Ja tästä miljardien tukihimmelistä huolimatta pulassa oltiin heti, kun lannoitteita ei saanutkaan enää Venäjältä. Eli ei se ehkä ihan loppuun asti ollut se nykytilakaan mietitty, edes huoltovarmuuden osalta. Me emme ehkä osaa kuvitella sitä, minkälainen se maailman tila tai Suomen tila olisi ilman näitä erilaisia kaiken maailman tukia, eikä liberaalipuoluekaan pysty tässä vaihtoehtobudjetissaan sitä vaihtoehtoislaskelmaa tekemään, että mitä käytännössä sitten tämä vaikuttaa työllisyyteen
tai yrityskenttään tai muuta. Mutta mä voin vähän niin kuin yrittää tällaista hahmotella niin kuin ekonomistin näkökulmasta. Eli meillä on järjestöissä töissä paljon osaavia, koulutettuja ihmisiä. Ilman näitä valtion tukia niin he todennäköisesti osittain olisivat edelleen siellä järjestöissä töissä ja osin sitten töissä jossain muualla. Eli ehkä jopa tuottavammassa työssä. Voi olla, että jotkut yritykset menisivät nurin ilman näitä nykyisiä yritystukia, mutta sitten meillä olisi toisaalta enemmän markkinaehdoin toimivia yrityksiä. Maataloudesta voisi erilaisella tukijärjestelmällä löytyä uutta luovaa, ideoivaa tuotantoa, eikä pelkästään tätä vanhaa säilyttävää. No miten siihen sellaiseen parempaan tulevaisuuteen sit voisi päästä? Valtiolla on keinoja ohjata toivomaamme suuntaan, ja ihmettelen, että miksei niitä käytetä enemmän. Eli jos me halutaan enemmän työtä, niin sitä ei pidä verottaa niin ankarasti. Meidän pitää verottaa ankarasti niitä asioita, mitä me halutaan vähemmän. Jos haluamme, että ihmiset muuttaa työn perässä, niin meidän ei ole mitään järkeä periä niin sanottua muuttoveroa, eli varainsiirtoveroa. Ja sitten toisaalta, miksi me haluamme tukea vahvoilla kaupunkiseuduilla asuvia ihmisiä vapautuksella oman asunnon myyntivoittoverosta? Tähän voittoon ei hiipuvilla paikkakunnilla edes ole mahdollisuutta. No, haittaveroja pitää nostaa, jos haluamme ohjata kulutusta kestävämpään ja vähäpäästöisempään suuntaan. Tuet on siihen lähes aina hyvin tehoton eli kallis tapa. Mitä järkeä on tukea hyväosaisia sähköauton hankintatuella? Riittää, kun hinnoittelee autoilun haitat haittaveroin ja maksuin, niin se vähäpäästöisempi vaihtoehto muuttuu houkuttelevammaksi. Miksi me maksamme joutomaiden metsitykseen tukea, kun paljon tehokkaampi keino saada metsitys liikkeelle on periä joutomaista korkeampi kiinteistövero? Sen sijaan, että valtio maksaa miljoonia, kunnat saisivat lisää verotuloja. Tai sitten se toinen positiivinen vaihtoehto olisi, että ne joutomaat vaan metsitettäisiin nopeammin, jotta sitä korkeata veroa ei tarvitsisi maksaa. Tämä historian taakka ja se polkuriippuvuus painaa tosi monessa kysymyksessä. Me ollaan ehkä jämähdetty jonnekin 90-luvulle myös työttömyyttä ja työllisyyttä miettiessä. 90-luvulla työpaikkoja ei oikeasti ollut. Mutta nyt työttömyys ei ole enää meidän ykkösongelma. Totta kai se on yksilön kannalta aina ykkösongelma työttömäksi jääneen kannalta, ja heitä täytyy ehdottomasti tukea uuden työn löytämisessä. Mutta kansantaloutena suurempi ongelma on työvoiman saatavuus. Kutistuvan väestön maassa se haaste on pysyvä todennäköisesti. Ja sitä ratkaisemaan meidän pitäisi räätälöidä meidän työmarkkinat. Alentaa palkkaamisen ja irtisanomisen kynnystä, sopia asioista pääosin työpaikoilla, edesauttaa työvoiman liikkuvuutta, jotta ihmiset olisivat tuottavammassa tehtävissä. Lyhyempi ansioturvan kesto nostaa työllisyyttä, siitä on vahva tutkimusnäyttö. No, sitähän liberaalit muun muassa ehdottaa, ja monia näistä äsken kuvailemista hyvistä keinoista suunnata taloutta sinne, minne me halutaan, vähäpäästöisempään, tuottavampaan suuntaan. Kun mikään eduskuntapuolue ei oikein enää uskaltanut puhua leikkauksista, niin tämä liberaalipuolueen leikattava löytyy -kampanja oli tosi raikas tuulahdus. Suuri osa leikkauskohteista on tosi pieniä, ja osa ei ole oikeasti ollenkaan leikkaus, vaan tehtävän siirto valtiolta yksityiselle sektorille. Mutta selkeä ideologisuus onkin mun mielestä tämän kampanjan ehkä se raikkauden salaisuus. Liberaalipuolue kertoo, mitkä tehtävät eivät heidän mielestään kuulu valtion ydintehtäviin. Eikä kenellekään kumarrella, ei edes meille ekonomisteille, jotka katselemme kauhulla, kun myös TKI-tuet lähtevät vaihtoehtobudjetin silppuriin. Taloustieteessä yleisesti kantaan, että tutkimukseen ja tuotekehitykseen on valtiolla ihan perusteita maksaa tukia, mutta siihen ne perustellut yritystuet kyllä loppuvatkin. No, mitkä sitten on valtion ydintehtäviä? Mitkä yleensä julkisen sektorin ydintehtäviä? Mikä julkinen meno on tärkeämpi kuin toinen? Mitkä menot vain ylläpitää tätä olemassa olevaa? Ja mitkä uudistaa ja nostaa tuottavuutta?
No, koulutus, terveydenhuolto, perusturvaetuudet ja yleensä turvallisuus nousee valtion ydinteemoiksi, ainakin omasta mielestäni ja myös pääasiassa tai hyvin selkeästi tässä liberaalien kampanjassa. Eli ei tämä mikään yövartijavaltio kyllä ole tämä liberaalien ehdotus, vaan ihan oikea hyvinvointivaltio. Ehkäpä jopa sellainen, johon meillä olisi varaa. Tämä leikattava löytyy on mun mielestä äärimmäisen tärkeä kampanja vuosikymmenten saatossa paisuneen valtiontalouden vetreyttämiseksi. Ja mä toivon, että siitä seuraava keskustelu on laaja ja rakentavaa. Ja olen ilokseni huomannut monia positiivisia kommentteja myös eduskuntapuolueiden edustajilta leikattavaa löytyy kampanjasta. Eli vaikka kaikki ei olisikaan mieleen, niin se on nähty silti hyvin tervetulleena avauksena. Kokonaisuus onkin silmiä avaava. Ja mä olen itse kokenut tässä viime vuosina tämmöistä demokraattista heräämistä, ja sen takia varmasti täälläkin olen. Niin kyllä tämmöinen kampanja on tietyllä tavalla, se on demokraattisen järjestelmän mahdollistama, eli kaikki tämä tieto on ollut saatavilla, ja ahkerat kansalaiset on sitä lähtenyt penkomaan, ja siinä mielessä tämä on myös hienosti demokratiaa ylistävä, joten kiitos liberaalipuolueelle. No niin, kiitoksia puheenvuoroista. Nyt on ilmeisesti kysymysten vuoro. Onko meillä esitetty kysymyksiä verkossa tai onko täällä paikan päällä kellään kysyttävää? Haluaisin kysyä vaikka omaa joukkoa. Omaa joukkoa, koska mä oon myös toimittaja. Mä oon täällä niin kahdessa roolissa. Mä oon viikkotoimittaja ja omaa joukkoa. Aha, se oli hyvä. No niin, mä itse unohdin sitten. Olen sanonut, että onko tää päällä? On päällä. Eli mä voin kysyä vaikka omaa joukkoa, koska mä olen Taina Kivelä ja mä olen myös freelance-toimittaja. Eli Juttutalo-nimisessä yrityksessä on juttuja kirjoitellut. Ja mua kiinnostaa nyt se, että kun näitä vaikuttavuusarvioita, siihen viitattiin monessa puheessa, kaikissa puheenvuoroissa, että vaikuttavuusarvioita ei pystytty tekemään, niin kuinka iso työ se oli se, mikä taho pystyisi tekemään niitä vaikuttavuusarvioita? Niin. No, haluaisiko Aarne tai Lassi voi? Joo, siis tosiaan kun emme ole vielä eduskuntapuolue, niin näitä ei tosiaan ole tehty. Et sitten kun sinne tässä keväällä toivottavasti päästään, niin eduskunnalla on oma laskentapalvelu, joka voi sitten näitä tehdä. Et siellä on ammattiekonomisteja, jotka pystyy näitä tekemään. Et meidän voimin se ei kyllä käy. Mutta toisaalta tässä kohtaa vähän viitaten tähän Sannan puheenvuoroon, niin mä näen kyllä sen, että ne on oikeastaan vähän jopa toissijaisia, jos näin saa tässä vaiheessa sanoa, koska meidän tarkoitus on nimenomaan tuoda esiin näitä kohteita, mitä sieltä mahdollisesti löytyy. Ja en usko, että niistä menoista, kun niitä on perustettu, niin niistä on silloinkaan tehty mitään kauhean kattavia vaikutusarvioita. Tämä ei myöskään ole, tämä meidän vaihtoehtobudjetti ei ole siis suhdannepoliittinen dokumentti. Tätähän on kanssa sanottu, että mitä sitten, jos leikataan rajusti, kun taantuma tulee. Tämä ei ole suhdannepoliittinen kannanotto. Tämä on kattava läpikäynti siitä, mihin valtio käyttää rahaa ja mihin se meidän mielestä ei pitäisi käyttää rahaa. Toki sen voi sanoa, että jos joku eduskuntapuolue haluaa ottaa tästä kopin tässä vaiheessa ja lähettää tämän sinne eduskunnan käytössä oleville ekonomisteille laskettavaksi, niin me toimitetaan ilman muuta aineisto heille, että olkaa hyvä, että meiltä saa pyytämällä, että mielellään otetaan ne nykyisestä työstä vaikutusarviot vastaan. No mä voin jatkaa, jos ei netissä ole joku muu. Eli sitten mä oon myös yrittäjä ja yrittäjänä kiinnitti huomioon tietenkin näihin yritystukiin. Ja tiedän, että suurin osa yrittäjistä niitä yritystukia ei saa ja moni yrittäjä yllättävää kyllä niin ei myöskään halua, että naapuri saisi, vaan haluaisi, että kilpailtaisiin niin kuin samoilla ehdoilla kaikki. Mutta onko tutkittu, onko tietoa siitä, että millä tavalla nämä yritystuet vaikuttaa? Onko niillä positiivisia vaikutuksia? Tuoko ne sellaista, mitä on niillä tavoiteltu vai meneekö ne niin kuin Kankkulan kaivoon, niin kuin me yrittäjät, jotka emme niitä saa, niin arvelemme? No, tässähän on toi
2017 niin valtio teki ihan virkamiestyönä työ- ja elinkeinoministeriössä virkamiesraportin näistä yritystuista, eli siinä todettiin, että 90% niistä niin todennäköisesti ei ole millään tavalla hyödyllisiä. Saattaa olla jopa haitallisia, että ne on vanhaa säilyttäviä ja ei nimenomaan tue markkinan uudistumista, vaan estää sitä. Että kyllä tässä on niin kuin parempi tie, että näitä tukia ei kukaan saisi. Meillä voisi olla vaikka alhaisemmat verokannat sitten siinä vaiheessa tilalla tai jotain muuta tämmöistä. Se, mitä siellä oli, se 10%, niistä todettiin, että ne saattaa olla jotain hyödyllisiä. Ne oli juuri näitä Sannan mainitsemia TKI-tukia, mutta ei niitäkään mun mielestä kovin vahvasti siinä perusteltu. Että tosiasia kuitenkin on, että hyvin toimivaa TKI-tukijärjestelmää, niin sitä on kuitenkin aika vaikea rakentaa. Että siinä on aina epäilys, että kohdistuuko ne kuitenkin sellaisiin hankkeisiin ja investointeihin, jotka olisi tehty joka tapauksessa ilman sitä tukeakin. Joo, eli onko tämä päällä? Joo. Tervetuloa Liberasta ja ihan aluksi niin kiitos suuresti tästä niin hienosta työstä, minkä olette tehnyt, joka lämmittää kovasti sydäntä. Ja ihan olisi muutama kysymys tässä tuli mieleen. Vähän kiinnostaa, että ennenkin tässä laskitte, että oliko se 120 miljoonaa, niin oli vuosibudjetti Ylelle. Että se, olisi niinku, että se on Ylen ydintehtävien pyöritykseen. Ei tämä mikään haaste tai aito kysymys, vaan että nyt hirveästi on monet leikkaamassa niinku Yleltä, ehkä Liberakin. Mietin vasta, että mikä teidän mielestä on Ylen sitten nämä ydintehtävät? Joo, Aarne oli tekemässä sitä laskelmaa, niin on varmaan parempi, että Aarne vastaa tähän. Joo, eli Ylen ydintehtäviä on tämä tiedonvälitys, eli ajankohtaistoimitus, uutisvälitys, jossain määrin sivistystehtävä ja suomalaisen kulttuurin ylläpitäminen, mutta ei siinä määrin, miksi se on nyt laajentunut. Ja tämä 120 miljoonaa, niin tämä saatiin haarukoimalla 3 eri perspektiivistä tätä, eli vertaamalla vaikkapa Viron yleisradioyhtiön budjettiin ja suhteuttamalla se tähän Suomen BKT-kokoon. Virossa on erittäin nuuka tämä yleisradioyhtiö. Sen lisäksi me otettiin verrokiksi tämä suomalaisen kaupallinen televisiokanava MTV3 ja suhteutettiin se siihen budjettiin, että otettiin niin kuin about samankokoinen budjetti, että paljonko se Yle sitten on kuin Maikkarin liikevaihto. Ja sitten 3. oli tämä niin kuin tehtävä sieltä Ylen toimintakertomuksista, kaivettiin sitä, että kuinka suuri osuus tästä toiminnasta kohdistuu siihen ajankohtaisohjelmatoimitukseen esimerkiksi. Eikö Yle aika heikosti anna niitä yksityiskohtia? Kyllä, jonkin verran omaa päättelyä täytyy tässä käyttää. Okei, hyvä vastaus, kiitos. Sitten toista mietin tällaista niin kuin ideologista kysymystä niin tästä kehitysavusta. Niin kuinka paljon te nyt siitä otittekaan niin kuin euromääräisesti tai prosentuaalisesti? Ja sitten jatkokysymyksenä, että miten se on, kritisoitteko te sitä koko ideaa vai sitä, että se ei vaan niin kuin toimi toivotulla tavalla? Kun mietit, että eikö liberaalisti ajatella voisi ajatella, että jos sillä saa oikeasti erittäin hyviä vaikutusta pienellä sijoituksella, plus sitten tietenkin, että siinä on vähän niin kuin kansainvälisestikin niin kuin sitouduttu, niin eikö siinä olisi järkeä? Kyllä, että me näemme sen puolueohjelmassa, nähdään tavallaan niin kuin korruptioherkkyytenä se, että sen vuoksi sen täytyy olla todella niin kuin tehokkaasti allokoitu sen niin kuin kehitysyhteistyö, niiden projektien täytyy olla niin kuin tehokkaasti valittuja mittareilla selkeästi valittavissa olevia. Että me euromääräisesti 0,6 miljardia about leikataan siitä niin kuin absoluuttisesta euromäärästä, joka menee siihen suoraan kehitysapuun. Ja sen lisäksi siellä on muistaakseni 140 miljoonaa sitten sitä lainamäärästä kehitysapua, jota nyt esimerkiksi niin kuin Ukrainalle annetaan huomattavasti. Tälleen ehkä ideologisesta puolesta niin me nähdään kyllä tosiaan, niin meillä on, sanoin tuossa, että meillä on hyvin positiivinen niin kuin näkemys ihmisistä ylipäätään ja koskee myös kehitysmaiden asukkaita, että me nähdään niin kuin pahinta hallaa, mitä tällä hetkellä me tehdään heille, on nämä kaupan esteet. Me haluttaisiin niin kuin niiden purkamiseksi toimia päättäväisesti, että työvoimaliikkuvuutta ja sitten juuri kaupankäynnin esteitä, maataloustukia ja yritystukia karsimalla länsimaista, niin se on niin kuin meidän linja. Me lähdetään siitä, että se kauppa on parasta kehitysapua, mitä voi olla.
täällä vielä Joo. yksi kysymys? Pidetään useamminkin. Yksi kerrallaan. Joo. No niin, eli mä olen Tiia Lehtisalo, Liberaalipuolueen ehdokas Hämeen vaalipiirissä, ja mä seuraan tässä parhaillaan Twitchin striimiä, ja sieltä nousee kysymyksiä, niin mä niitä lukisin mielelläni. Joo, niin. Joo, Mä en ilman jaksanut muuta. sieltä katsoa ollenkaan. Hyvä. Ensimmäinen kysymys olisi tämmöinen, että miten varallisuusveron ja perintöveron poistaminen tukee taloutta? Ei yhtään semmoinen niin kuin spesifi kysymys. Joo, ei siis. No joo, perintöveron poisto ja varallisuusveron poisto niin tukee tässä kohtaa niin kuin lähinnä kotimaista omistajuutta sitä kautta, että meillähän on ollut aika paljon sellaista, että yritetään ulosliputtaa sitten jonnekin muualle. Me ajatellaan, että ne yritykset pysyy paremmin kotimaassa, jos niiden omistajuuskin säilyy Suomessa. Että sitä kautta halutaan niin kuin tukea tätä hommaa. Mutta se ei tosiaan ole tärkein näistä meidän veromuutoksistakaan, mikä tuolla on. Että se työveron alennus niin on ihan niin kuin ykkönen siinä kohtaa, että me halutaan tukea työn kannattavuutta. Kiitos. Ja sitten seuraava kysymys oli tämmöinen hypoteettinen, että jos liberaalit olisivat vaalien jälkeen suurin puolue, niin mikä olisi muutoksen siirtymäaika? Hyviä kysymyksiä. Mitä nopeammin, sitä nopeammin tietysti. Ja tietysti lain valmistelu sun muu ottaa aikaa, että ei näitä varmaan ihan ensimmäiseen budjettiin saada, mutta yritetään vaalikauden aikana tehdä muutokset. Kiitos. Ja sitten oliko vielä kysymys? Pieni hetki tässä selaan. Joo, lisää verotuksesta. Eli millaisia muutoksia liberaalipuolue tekisi pääomatuloverotukseen? Nythän esim. Piensijoittaja maksaa 30-34% pääomatuloistaan, kun esimerkiksi työmarkkinajärjestöt maksavat nollaveroa. Joo, siis tämä lähdeveroasia, tämä työmarkkinajärjestöjen erioikeudet, niistä me halutaan kyllä luopua niin kuin tässä kohtaa. Että me halutaan tehdä siitä tasapuolista, että kaikille sitten samat säännöt siinä. Sinänsä me ei kauheasti siihen tässä koskettu, niin kuin näkyy tuossa Arneen esityksessä, niin sinänsä veroaste pysyy niin kuin suurin piirtein samana, mutta me halutaan tilkitä näitä reikiä ja sitten niin kuin mahdollisuuksien mukaan, jos se kertymä siitä nousee, niin sitten alentaa niin kuin sitä yleistä prosenttia. Kiitos. Ja sitten vielä kysymys, mikä on liberaalipuolueen kanta Celia-äänikirjapalvelulle, joka on valtion hallinnoima. Tulisiko se vapauttaa vapaille markkinoille? Onko tuttu tämä Celia? Nyt täytyy sanoa, että mä en tätä henkilökohtaisesti tunne. Tämä on siis, itse satun tietämään, niin tämä on niin kuin, kuulo niin kuin vammaisille järjestetty tämmöinen niin kuin oma. Joo, tämä on semmoinen asia, että niin tuossa Yleisradiostakin puhuttiin muun muassa kulttuurin säilyttäjä ja niin edespäin. Tämmöiset niin kuin erityisryhmät, niin näitä ei varmaan synny markkinaehtoisesti riittävästi. Nämä on niin kuin poikkeus tähän meidän ajatteluun. Jos jotain asiaa niin kerta kaikkiaan ei voi toimittaa markkinaehtoisesti, niin kyllä sellaisia voi olla niin kuin julkisen sektorin toimintana. Kiitos. Sitten täällä on kysymys, sisältääkö ohjelma leikkauksia kotihoidon tukeen ja kuinka paljon? Tämän tietää Arne paremmin. Joo, eli kotihoidon tuesta kysymys. Kotihoidon tuki poistuu kokonaan sieltä, se siirretään perustuloon. Ei ole enää sellaista momenttia siellä budjetissa. Haluatko vielä vähän avata tätä, että mitä se perustulo tarkoittaisi käytännössä? Valtion ei kuulu ottaa kantaa siihen, että miten ihmiset hoitaa lapsiaan tai miten he järjestävät sitten poissaolojaan. Pelkästään se niin kuin perusturvan taso tämmöisenä liberaalipuolueen puolueohjelman kirjauksena niin kuin perustulo- tai tilimallina, jolloin ihmiset voi sitten itse valita tämän sosiaaliturvan tarpeensa, mutta ei suuremmin sitten ansiosidonnaisesti turvaa sitä. Eli esimerkiksi vastaava siellä on sitten toi ansiosidonnaisen porrastus, että se porrastetaan sitten aika merkittävästi ja siihen sitten 0,3 miljardia tulee esimerkiksi leikkauksia niihin määrärahoihin. Mulla olisi yksi jatkokysymys tuohon yhteen noista, että tuli vaan mieleen pyörähtää. Mä en tiedä kuinka paljon nähän tykkää poliitikot vastata etukäteen, mutta että jos nämä veret seisauttava vaalivoitto tulee, niin kyllähän se nyt silti faktaan, että ei kukaan niin kuin saa yksin enemmistöä, vaan sitten pitäisi vähän tunnustella ja neuvotella
Niin, mitkä te näette, tietenkään nyt liikaa mitään ovia sulkematta sellaista, mutta siis mitkä te näette, mitkä voisivat olla semmoisia positiivisia muutosvoimia yhteiskunnasta, tällaista joko olemassa olevista eduskunta- tai sitten niin kuin muista pienpuolueista? Niin, että kenen kanssa haluttaisiin mennä tehdä yhteistyötä? Niin. No kyllähän nyt, jos mietitään tätä talouspoliittista linjaa, joka meillä on kärkenä, niin kyllä varmaan niin kuin sieltä oikealta löytyy. Eli varmaan sitten kokoomus, RKP, tältä linjalta lähtee. Niin kuin tietysti pienpuolueita, jos kävisi silleen hauskasti, että vaikka korjausliike nousisi sinne, että vaikka meillä ei sitten arvopuolella ole niin paljon yhteistä, niin talouspolitiikasta varmaan voitaisiin olla samaa mieltä. Ja sitten taas näissä muissa asioissa, tämähän on vähän sellaista, että me ollaan mietitty, että pitäisikö Suomessa harkita vähemmistöhallitusta pitkästä aikaa. Nythän on niin, että on rakennettu isoja koalitioita ja sitten on tullut liikaa ehkä tämmöistä kompromissihakuisuutta siihen ohjelmaan itsessään. Mutta jos lähdettäisikin siitä, että olisi vain muutama kumppani, sitä ohjelmaa ei tarvitsisi liudentaa niin paljon ja sitten haettaisiin aina eduskunnasta niiltä puolueilta tukea, mitkä kussakin asiassa voivat sitten tukea sitä, että mentäisiin tälleen asiakohtaisesti. Et liberaalipuolueen niin henkinen edeltäjä ja edistyspuoluehan toimi silloin itsenäisyyden alkuaikaan niin muun muassa tällä tavalla niin kuin välittäjänä, että saatiin yhteiskunnallisia reformeja aikaiseksi, vaikka puolue itsessään ei ollut valtavan suuri eduskunnassa. Joo, se samaa mieltä. Mä ajattelen, että ehkä vähemmistöhallitus voisi olla parempi kuin joku ihan, niin se on ihan kaiken karvasta niin porukkaa sitten, että siitä ei välttämättä oikein tule mitään. Mitäs blokki-meininki? Kuluttajansuojan mielessä. Niin, no mä pidän kyllä tästä niin kuin moniarvoisesta demokratiasta tässä näin, että me voimme tehdä niin kuin yhteistyötä yli puoluerajojen. Mä en oikein pidä tuosta blokkitoiminnasta niin kuin siinä mielessä, että se lähenee jollain tapaa kaksipuoluejärjestelmää. Sitten vaan katsotaan, että kuka on siellä blokin sisällä vahvin. Ja kyllä meillä niin kuin juuri tällä arvopuolella tulee mainitsin näitä oikeistokumppaneita tässä taloudessa, niin arvopuolella tulee sitten siihen suuntaan ristiriitoja. Että kyllä me halutaan näitä liberaaleja niin kuin arvopuolen asioita myös ajaa ja siinä vaiheessa me varmaan tarvitaan toisenlaisia kumppaneita. Kiitos. Joo, Visa Pollari, välitän viestin, joka on tullut mulle Telegramin kautta, jossa kysellään Leinosen ja Kivisen lempileikkauskohteita. Haluatko Leinonen aloittaa? Lempileikkauskohteita, niitä on niin monta. Yksi rakkaimpia on ehkä toi niin kuin omista eduista karsiminen. Että esimerkiksi siellä järjestöränssissä mä näen tämmöisen ekstra kerman esimerkiksi Metsästäjäliitolla, jolla on oma varainhankintaa 4 miljoonaa vuodessa, mutta sen lisäksi se pyytää sitten vielä 100 000 yleisavustusta ja sitten 100 000 nuorisotoimintaan avustusta. Niin Metsästäjäliiton kuuluvana ihmisenä niin mieluusti voisin maksaa sitten vaikka Metsästäjäliiton jäsenmaksusta tämänkin edun, enkä kierrättää verovarojani valtion kautta. Joo, mun kohdalla mun täytyy mennä näihin poliittisten puolueiden ja niihin sidonnaisten niin kerhojen tukiin. Että mä olen suuri demokratiaystävä, ehkä senkin takia täällä liberaalipuolueessa toimin. Ja se on se, niin kuin tämä, miten nykyään puoluetukijärjestelmä toimii, että sen lisäksi, että meillä on suora puoluetuki, niin meillä on ympäri budjettia sinne tänne piiloteltu kaiken näköisiä pieniä tukia ja sitten vielä niin kuin poliittisesta toiminnasta, esimerkiksi aluevaltuustossa, kunnanvaltuustossa, eduskunnassa toimimisesta, niin siitä vielä maksetaan erikseen sitten niin kuin muita tukia. Niin se on semmoinen, että se on kauhean epäselvä myös äänestäjälle, että ennen kuin sitä lähtee käymään oikeasti läpi, että mistä kaikkialta ne tulee, niin se niin kuin heikentää meidän demokratiaa ja heikentää sitä äänestäjän kuluttajasuojaa myös. Se on varmaan semmoinen, mistä mä itse kaikista mieluiten lähtisin liikkeelle. Nämä ei ole niitä suurimpia voita, mitä siellä on, mutta näin. Että yritystuet varmaan hyvänä kakkosena sitten siellä listalla. Okei, onko netistä vielä kysymyksiä vai? Mä voin välillä kysyä Sannalta, kun me on saatu tänne ekonomisti paikalle ja ekonomistikuntahan on Suomessa laaja ja arvostettu ja hyvin erimielinen. Eli jokainen löytää itsellensä sopiva ekonomisti, jos haluaa ja sopivia
perusteita, mutta onko sulla käsitystä siitä, että missä määrin ekonomistikunta on tähän meidän leikattavaa löytyy hankkeeseen perehtynyt? Keskustellaanko siitä? Onko se herättänyt mielenkiintoa muidenkin kuin sinun taholta? Joo, ekonomistimaailmasta. Musta on oikeastaan vähän hämmentävää, että ekonomisteja pidetään hirveän erimielisinä, koska mä en oikeastaan koe olevani kovinkaan monesta asiasta kovinkaan paljon eri mieltä muiden ekonomistien kanssa. Eli kyllä siinä yleensä niin kuin ne eniten eri mieltä olevat ihmiset ovat sitten muiden alojen ihmisiä kuin ekonomisteja. Että, yleensä jos on ekonomistien kesken jotain eri mielisyyttä jostain aiheesta, niin kyse on usein semmoista painotuserosta, johon sitten pystyy niin kuin ymmärtämään, että mitä polkua tavallaan se toinen siihen lopputulokseen on tullut niin kuin aika hyvinkin. Kyllä on ollut. Olen huomannut, että moni muukin ekonomisti on bongannut tämän Leikattava löytyy -kampanjan, mutta lähinnä tietysti ehkä haasteena on ollut näkyvyyden kannalta se, että musta tuntuu, että se on niin kuin oikeastaan Twitterin käyttäjät sitten, jotka kampanjalla tuntee, että siellä sitä näkyvyyttä on tullut. Että kyllä näitä keskusteluja oli näistä poiminnoista jo edellisen työnantajani leivissä tuolla Etla-Eva-yhteisössä. Ja teillähän on mahtava ekonomisti Helsingissä ehdolla, Juha Itkonen myös opiskelukavereitani tuolta tohtoriopinnoista. Ja, toki siis ilman muuta niin kuin herättää kiinnostusta, mutta toivottavasti saa enemmänkin näkyvyyttä, että se keskustelu laajenee. Olisiko sulla meille neuvo, että miten me saataisiin Twitteristä keskusteluun nousemaan ekonomistien? Koska me todella haluttaisiin siihen, että siihen tulisi kriittisiä ja asiantuntevia kommentteja. Ja no onhan se Twitter varmaan ihan hyvä sinänsä ekonomistikanava, mutta tietysti laajempaan näkyvyyteen, niin varmaan olet itse parempi asiantuntija viestinnän tuntijana. Eli kyllähän se edelleen meillä niin kuin kuitenkin se some-kattavuus on niin kuin aika suppea, semmoinen tietty osajoukko kansasta ja se, että pääsee sitten tuonne niin kuin laajempiin keskusteluihin mukaan, niin perinteisellä medialla on niin kuin iso rooli. Kiitoksia. Ja sitten mä ottaisin Lassin taas puhuttelua, anteeksi. Eli kysyn tuosta, kun Tero toi esille Liberasta sen vaalijärjestelmän, tai siis keiden puolueiden kanssa me olisimme valmiita tekemään yhteistyötä, ja että me ei nyt ehkä kuitenkaan nousta suurimmaksi puolueeksi siellä eduskunnassa. Mutta millä tavalla tämä vaalijärjestelmää pitäisi muuttaa, että meille pienille uusille yrittäjille tulisi paremmat mahdollisuudet toteuttaa demokratiaa, koska me jäädään melkein jokaisessa vaalipiirissä sinne äänikynnyksen alle. Niin, no sä oikeastaan sanoitkin sen siinä jo, eli nämä äänikynnykset on semmoinen, että tähän tiedetään, että tässä tälläkin hallituskaudella oli parlamentaarinen komitea miettimässä vaalijärjestelmän muutoksia, ja siellä yhtenä vaihtoehtona, jota pidettiin nimenomaan demokratiaa vahvistamana, oli yhteen vaalipiiriin siirtyminen. Sehän olisi semmoinen, että se toisi niin kuin aidosti niin kuin pienemmän vaalikynnyksen kaikille. Että se olisi varmaan se meidän ja varmaan muidenkin nousevien liikkeiden niin kuin suurin toive, mitä tässä nyt on. Tämä tukijärjestelmä, mistä mä mainitsin, niin se on tietysti sellainen, että sekin osaltaan niin kuin betonoi tuota vanhoja asemaa, mutta mä näen sen ongelmallisena lähinnä sen niin kuin olemassaolona. Mä olen sitä mieltä, että puoluetukea pitää jonkin verran olla ihan sen korruptioriskin takia, että esimerkiksi Itävallassa nähdään, kun riittäviä resursseja ei ole ollut, niin siellä on esimerkiksi yritetty myydä puolueita venäläisille aina välillä, ja se ei ole varmaan semmoista, mitä me Suomeen kuitenkaan halutaan. Perusresurssit pitää turvata, mutta ne pitää olla sillä tavalla niin kuin avoimesti tehty. Et nyt meillä on hirveä sillisalaatti tukiaisia ympäri budjettia, ja se tuen määrä on liian korkea. Et me varmaan lähdettäisiin puolittamaan suurin piirtein sitä absoluuttisesti. Joo, minä voin lukea. No niin. Joo. Tällainen kysymys, että
Mikä on liberaalipuolueen kanta yrittäjien eläkejärjestelmän nykytilaan ja uudistustarpeeseen? Millainen se olisi, jos uudistus tarvittaisiin? Löytyykö Aarnella tästä näkemystä? Hyödyllistä on näkemys. Joo, tuu sä vastaamaan. Sä olet parempi asiantuntija sen suhteen kuin minä. Joo, eli yrittäjien eläkejärjestelmästä kysyttiin. Sehän ei ole tällä hetkellä rahastoiva eläkejärjestelmä toisten tavoin. Liberaalipuolueen näkökulmasta kuitenkin niin kuin eläkejärjestelmääkin täytyy uudistaa. Siihen ei ole tässä vaihtoehtobudjetissa nyt koskettu, mutta selvää on, että tulevaisuudessa siinäkin tarvitaan jotain reformeja. Ja liberaalipuolueen ehkä kantana on tämmöinen ihmisten enemmän vastuunottaminen sitä omasta eläkesäästämisestään, eli että ansiosidonnaista eläkekertymää vähennetään tai verotetaan jollain tavalla enemmän, jotta sitten annetaan enemmän tällaista tasaverotustyyppistä valtion verotuksen toimesta tai veroluonteisten maksujen toimesta. Eli tämmöinen takuueläke esimerkkinä niin oli sitten niin kuin liberaalipuolueen kaikista myönteisimmin suhtautuma eläke, joka sitten myös niille yrittäjillekin kohdistuu, mutta sitten nämä eläkerahastot, joissa on nämä ihmisten sijoitusvarallisuudet, niin nämä jossain määrin ei ehkä suoraan pureta, mutta jollain tavalla sitä kertymistä sitten kohdistetaan enemmän ihmisille ja ihmisille tulee enemmän niin kuin omaa päätäntävaltaa niihin sijoituksiinsa. Eli yrittäjien verotuksesta käytännössä otetaan sitten mallia siinä määrin, että jokainen itse kantaa enemmän vastuuta ansiosidonnaisesta eläkekertymästään tulevaisuudessa. Ja nykyiset työeläkerahastot sitten jossain määrin puretaan tai jaetaan tai annetaan ihmisille takaisin. Tuleeko muita kysymyksiä? Onko mistään linjalta? Nyt tästä Google-kokouksestakin voidaan ottaa äänellä kysymyksiä, jos tulee tästä joukosta. No niin, lisäkysymyksiä Twitchistä. Eli miten suhtaudutte kansanedustajien eläkkeeseen, palkkioihin ja kulukorvauksiin? Momentissa tuolla budjetissa on muun muassa lisäeläkkeet kansanedustajille. Se on muutaman tuhannen euron momentti ja se poistetaan. Se on käytännössä eduskunnan kansliasta kansanedustajat voivat hakea tällaista lisäeläkettä omiin tarpeisiinsa. Esimerkiksi se poistetaan kansanedustajat samalle viivalle muiden kanssa, mutta Lassi Kivinen jatkaa. Joo, tätä mä olin just sanomassa. Että eiköhän kansanedustajat, jotka kuitenkin on toivottavasti ihan pystyvää porukkaa, niin ei ne mitään ylimääräisiä eläkkeitä tarvitse. Ihan samaa järjestelmää koko muun porukkan kanssa. Et sopeutusrahat, kaikki muut tämmöiset, niin huit pois leikkuriin. Naks, naks. Sitten seuraava kysymys. Mikä on liberaalipuolueen kanta esimerkiksi Finnairin tai eri risteilyalusfirmojen tukemiseen? Lyhyesti ja ytimekkäästi leikataan. Tämä on just niitä yritystukia, mitä Arne tuossa mainitsi, että emme me näe tälle tarvetta. Tuosta kun tuommoinen valtionyhtiö tuli mainittua, niin sen vielä voisi lisätä, että me ei ole tässä vaihtoehtobudjetissa laskettu nyt valtionyhtiöiden myyntiä tähän budjettituloihin lainkaan. Liberaalipuoluehan tosiaan ehdottaa kaikkien tarpeettomien valtionyhtiöiden, eli lähestulkoon kaikkien valtionyhtiöiden myyntiä ja poistamista valtion taseesta. Niitä ei kuitenkaan tässä budjetissa nyt laskettu millään tavalla tulomuotoon tai tuloiksi, että tämä on pelkästään niin kuin veropohjaan pohjautuva tämä meidän vaihtoehtobudjettimme. Siellä on miljardeja valtion omistamia yrityksiä. Niiden varaan ei pysyviä menoja toki sovikaan rakentaa, koska ne on kertaluontoisia eriä sitten. Juuri näin, eli myyntitulot on sitten kertaluonteisia. No sitten seuraava kysymys, eli miten kampanja jatkuu tästä eteenpäin? Jatkuuko poiminnat Twitteristä ja mitä muuta alussa? Mukavaa kun kysyitte. Meillä on tänään käynnistynyt
valtakunnallinen radiomainoskampanja muun muassa. Pyritään saamaan sikäli kun kansalaisyhteiskunta näkee soveliaaksi meitä rajoittaa, niin meillä on muitakin mainoksia tuolla putkessa, että yritetään saada ihan printtiin, kadulle, nettiin, joka paikkaan näkyvyyttä. Totta kai jatketaan maakuntakiertuetta myös 28. päivä tammikuuta esimerkiksi ollaan Kuopion torilla tavattavissa ja niin edespäin. Totta kai sitten somessa paitsi Twitterissä, niin myös Facebookin puolella, Instagramiin tulee sisältöä ja niin edespäin. Ja sitten meillä on yksi tämmöinen kännykkä-appi suunnitella myös, että katsotaan, että millä aikataululla saadaan se koodattua. Vielä kysymyksiä? Jos ei, niin... Okei, selvä. On tää tullut. Jatkokysymys. Joo. Täällä on jatkokysymys tähän Finnair-asiaan, eli voisiko Finnair esimerkiksi liittää yhteispohjoismaiseen SASiin, vai kannattaako Suomi ylläpitää yksin omaa lentoyhtiötä? No siis kuten todettu, niin me ei oikein nähdä, että meillä välttämättä tarvitsee olla kansallislentoyhtiötä tässä kohtaa. Että yhteispohjoismainen SAS on ihan vaihtoehto, tai sitten vaan ihan suoraan yksityistäminen. Että näin, että valtio voi sitten ostaa liikennettä, jos välttämättä sitä näkee tarvitsevansa, mutta omistaminen ei ole tarpeellista. Joo, nyt ei taida olla enempää kysymyksiä linjoilla ja täälläkään ei ole käsiä pystyssä, niin on varmaan tullut aika kiittää kaikkia tästä osallistumisesta tähän meidän julkaisutilaisuukseen, että vaikeuksien kautta voittoon, että tekniikka nyt ei ihan ollut meidän puolella eikä kelikään, niin tekniikkaguru saatiin vähän myöhässä paikalle, mutta ehkä me näinkin tässä pärjättiin. Kiitos tosiaan kaikille ja menkää tutustumaan meidän verkkosivuille tähän listaan tarkemmin liberaalipuolue.fi ja muistakaa äänestää keväällä. Kiitoksia.